Pulse ratkaisee kaupan valikoimien johtamisen haasteen, hälytysrajojen, tilausmäärien ja valikoiman koon ylläpidon kaikissa tuotekategorioissa. Juuri tämän kaupan asiakkaiden tarpeiden mukaisesti. Pulse analysoi kehittyneen algoritmin ja tekoälyn avulla kaupan myyntidataa. Se ehdottaa jokaiselle tuotteelle hälytysrajan eli minimivaraston sekä tilausmäärän, joka perustuu kyseisen kaupan asiakkaiden sen hetkiseen todelliseen tarpeeseen. Pulse vastaa kysymykseen, mikä on oikea valikoiman koko eli tuotemäärä yksittäisessä tuotekategoriassa ja suhteessa koko kaupan valikoimaan. Se huomioi juuri tämän kaupan liikeidean, asiakkaiden tarpeet, tilankäytön ja esittelyiden sekä työn tehokkuuden. Valikoimataso on liikeidean tärkein päätös. Se määrittää kaupan asiakaskunnan. Jokainen myymätön tuote tuhlaa henkilökunnan työaikaa vastaanotossa, hyllytyksessä ja jatkuvassa päiväysten tarkastamisessa. Ne tuhlaavat myös muita resursseja, kuten kylmäkoneiden viemä energia, valaistus, ilmastointi ja hyllytila. Seisova tavara ei pilaa pelkästään kannattavuutta, vaan myös maapalloa. Joka päivä kuljetetaan ympäri maailmaa valtavat määrät tavaraa, mitä kukaan ei ikinä tarvitse. Arviolta 20–40% tuotteista päätyy jätteeseen. Suurimmat päästöt on kuitenkin jo tuotettu ennen myymälää, logistiikassa, varastoinnissa, meri- tai ilmarahdeissa, valmistuksessa, tuotannossa. Oikea valikoima siis on suurin ympäristöteko, mitä voidaan tehdä. Oikein suunniteltu valikoima vaikuttaa asiakastyytyväisyyteen ja ennen kaikkea kannattavuuteen, mutta myös työn ja tilankäytön tehokkuuteen sekä varastoon sitoutuvan pääoman tuottoon. Ei henkilökuntakaan halua hyllyttää tavaroita, jotka joutuu laputtamaan alennushinnoilla. Valikoiman koon perusteena on asiakkaiden tarpeet, kannattavuus, optimaaliset varastointikustannukset, saatavuus ja myyntivolyymi. Kauppa kannattaa, koska kauppa syntyy vain myydyistä tuotteista. GeniiPulse nostaa väistämättä myyntiä, katetta ja tehokkuutta. Kaikki ovat tyytyväisiä. Lisäksi maksuvalmius paranee merkittävästi, koska tilatut tavarat myyvät varmasti. Pulse toimii vähittäis- ja tukkukaupassa, tavara-alasta riippumatta. Myyvimmät tuotteet eivät ole koskaan loppu, kaikki on myös tuoreempaa. Laputettaviakaan ei tule, koska säätöä tehdään koko ajan. Työ kohdistuu tuotteisiin, joista tulee myyntiä. Valikoimat vastaavat juuri tämän kaupan asiakkaiden tarpeisiin. Pääoman tuotto nousee, koska varastossa on vain tavaraa, joka myy. Valikoimat ja asiakkaiden tarpeet eri kategorioissa muuttuvat koko ajan, siksi niiden ohjaaminen pitää olla jatkuvaa. Koko kauppaa siis analysoidaan koko ajan. Valtavasta jatkuvasti muuttuvasta datamäärästä johtuen prosessi voi toimia järkevästi vain pitkälle tai täysin automatisoituna. Pilottikauppias on erittäin kokenut ja menestynyt kauppias. Testissä 10 kategorian tulokset olivat välittömiä ja väistämättömiä. Näiden tulosten lisäksi työn tehokkuus parani 4,2%. Pulse siis auttaa kaikissa valikoimapäätöksissä. Saatte halutessanne hänen yhteystietonsa. Pulse-algoritmi tekoälyn kanssa toimii täysin ennennäkemättömällä tavalla. Tekoäly tulee joka paikkaan, sen hyödyt ovat valtavia, erityisesti nopeasti muuttuvissa dataympäristöissä, missä on tehtävä nopeita päätöksiä. Älä nyt enää jää miettimään, vaan tee valinta, joka muuttaa loppuelämäsi.